Usko on ollut minulle pitkälti kamppailua. Painia Jumalan kanssa. Mikään ei ole ollut itsestään selvää. Ei usko, ei Jumalan olemassaolo, ei pappeus. Oman taisteluni kautta minun on ollut helppo ymmärtää niitä, jotka eivät usko. Sain tämän ristin egyptiläiseltä ystävältäni. Se kuvaa niitä puolia, jotka ovat minulle kristiuskossa tärkeitä. Ensinnäkin se on värikäs. Elämässä on paljon sävyjä, ei pelkästään mustaa tai valkoista. Harvasta asiasta voimme lopulta sanoa absoluuttista totuutta. Ristin keskeltä löytyy kompassi. Siitä lähtee nuolia joka suuntaan. Minulle Jeesus Kristus on elämän keskus, sydän, josta kaikki lähtee ja jonka luokse aina palataan.